Hyvää huomenta minunkin puolestani. Olen Johanna Järvinen Tassupoulos ja toimin erikoistutkijana tupakkarahapelit ja riippuvuusyksikössä täällä THL:ssä. Ja kiitos Tuukalle kutsusta. Ohjelmassa oli tällainen otsikko, joten päätin kunnioittaa sitä enkä lähteä vaihtelemaan, mutta tarkastelen tätä päällekkäisyyttä ja erillisyyttä kuitenkin rahapelitutkijan näkökulmasta. Ja omissa tutkimuksissa ja muidenkin olen huomannut tällaisia yllättäviä kosketuspintoja päihteiden käytön ja rahapelaamisen välillä ja myös selviä päällekkäisyyksiä ja tietenkin myös eroavuuksia. Ja näitä päällekkäisyyksiä on tutkittu muun muassa juomatapatutkimuksessa, päihdetapauslaskennassa ja myös opioidikorvaushoitoa koskevassa tutkimuksessa. Ja sitten kun mennään nuoriin, jotenkin tuntuu, että tämä yhteys, päällekkäisyys on vielä vahvemmin esillä. Vaikkakin meillä on ikärajoja, on valvontaa ja myös niin kuin esimerkiksi huumauslainsäädännössä on tietysti täyskielto. Ja silti niin kuin näitä päällekkäisyyksiä voidaan todeta. No sitten kysymys siitä, että puhutaanko päällekkäisyyksistä ja erillisyydestä, riippuvuus kuin riippuvuus. Siihen voisi toki vastata, että niin, kyllä, mutta sitten taas erotellaan sekä Suomessa että kansainvälisistäkin tutkimuksissa aineelliset riippuvuudet toiminnallisista riippuvuuksista. Ja varmaan sen takia meilläkin on alkoholitutkijoita, tupakkatutkijoita, huumetutkijoita, rahapelitutkijoita, mutta silti näidenkin riippuvuuksien välillä on yhteys, josta sitten kerron teille enemmän kohta. Mutta sitten minua kiinnostaa myös tämä lainsäädäntö ja siinä sitten, ja erilaiset tällaiset, otan esimerkkeinä pari kansallista ohjelmaa, joissa tämä päällekkäisyys ehkä jotenkin ontuu. Mutta siitä sitten lopuksi. Ja tässä on niin kuin, siis esittelen teille tuloksia, vanhempia ja uudempia, ja sitten nuorista puhun ehkä yleisemmin ja viittaan tähän ESPADiin, tähän eurooppalaiseen koululaiskyselyyn ja myös kouluterveyskyselyyn. Ja sitten lopuksi kysyn yhdessä vai erikseen, ja voidaan siitäkin keskustella, jos on aikaa. Tässä on myös sellaisia taulukoita, kuvioita, joita mä varmaankin hyppään yli. Voitte niitä sitten myöhemmin katsoa, tutustua niihin, jos kiinnostaa, kun nämä ovat sitten netissä. Juomatapatutkimus toteutettiin viimeksi vuonna 2008, eli se on sellainen kyselytutkimus, joka tehdään joka 8. vuosi. Eli innolla odotamme, mitä ensi vuoden tulokset sitten kertovat meille. Ja Pekka Hakkarainen, Leena Metso ja minä tarkastelimme juuri näitä päällekkäisyyksiä Suomi Juo-kirjassa. Ja sen juomatapatutkimuksen mukaan 79% kaikista vastaajista oli pelannut jotain rahapeliä viimeisen vuoden aikana. Ja näistä vastaajista 29% oli nauttinut alkoholia tai muita päihteitä pelaamisen yhteydessä ja 21% oli pelannut päihtyneenä. Sitten jos tarkastellaan raittiita erikseen, niin alle puolella puolet ei ollut pelannut lainkaan rahapelejä viimeisen vuoden aikana. Ja kuitenkin sitten onko siinä jotain korrelaatiota, niin 10% oli pelaamattomia näiden humalaan juovien ja suurkuluttajien joukossa, mutta ja sitten myös niin kuin kaikissa ryhmissä, kohta näytän taulukoita, niin runsas enemmistö kuului ongelmattomien pelaajien luokkaan. Ja, mutta kuitenkin, että tässä on tämä ongelmallisen pelaamisen riski yhteydessä humalajuomiseen
ja alkoholin suurkulutukseen. Ja vielä sitten todettiin tässä tutkimuksessa, että näitä päällekkäisyyksiä on yleensä kahdessa tapauksessa ja harvemmin sitten, että olisi juominen, rahapeliongelmat ja huumeet samanaikaisesti. Sitten päihdetapauslaskenta. Tässä oli Tuuli Lahti, Anne Salonen ja Kristiina Kuussaari. Tässä on niin kuin uusimmat tulokset. Päihdetapauslaskentakin toteutetaan joka neljäs vuosi. Ja sen mukaan taas, eli työntekijä täyttää eri toimipisteissä näitä kyselylomakkeita asiakkaan puolesta. Ja työntekijöiden näkemysten mukaan 4% päihdeehtoisesti asioinneista asiakkaista oli rahapeliongelmia. Ja nämä mitkä tekijät olivat yhteydessä tähän näihin rahapeliongelmiin, se että on mies, naimaton, myös eläkkeellä olo ja muu mielenterveyden ongelma kuin masennus. Ja sitten kollegani Anne Salonen vinkkasi, että jostain ihmeen syystä naispuolisilta asiakkailta saatiin paremmin tätä tietoa kuin miespuolisilta. Ja siinä voidaan sitten kysyä, että oliko juuri tämä päihdeehtoisuus kyseessä, varsinkin miehillä. No sitten tällainen hyvin tuore tutkimus, Sari Kastreen, Anne Salonen, Hannu Alho ja Karlo. Joo, hyvä, kiitos. Jännittävä tutkimus opioidikorvaushoitoa saavista potilaista. Ja tässä niin kuin suhteutettuna niin kuin aikaisempaan väestökyselyyn, eikö vaan, niin nämä eivät pelanneet sen enempää eikä sen vähempää, nämä opioidikorvaushoitopotilaat kuin yleensäkään suomalaiset. Ja sitten myös, mutta kuitenkin, että nämä ongelmat olivat yleisempiä kuin suhteessa tähän niin kuin väestön rahapelaamiseen ja ongelmapelaamiseen. Oli enemmän siis yleisempiä opioidikorvaushoitopotilaiden keskuudessa. Sitten se, mikä oli tässä jännittävää, että vieroituksessa olevilla potilailla oli suurempi riski muodostaa toiminnallinen riippuvuus, kuten rahapeliriippuvuus, kun sitten taas ne, jotka olivat korvaushoidossa, niin heillä oli sitten vähemmän ehkä mielenkiintoa rahapelaamiseen tai ylipäätänsä niin kuin muuhun, koska se aika meni siihen, niin kuin, siis että se riippuvuus oli kuitenkin sen verran vahva, että muuta mielenkiintoa ei sitten ollut näillä vastaajilla. No, sitten tässä on tällainen taulukko siitä juomatapatutkimuksesta. Jos mä nyt hyppään yli, voitte katsoa tätä sitten myöhemmin, mutta tässä niin kuin kertaantuu se, mitä äsken sanoin. Ei ole ollut sitten niin kuin sellaista taulukkoa, missä olisi näin laitettu huumeet, rahapelit ja alkoholi. Mutta tästä voitte tutustua myöhemmin. No sitten jos siirrytään nuoriin. Keitä ovat nuoret? Nykyään kuullaan nuorista ja sitten kun mietitään niitä mikä ikähaitari on kyseessä, sieltä löytyy yllättävästi varhaisnuoria, välillä teine ja sitten on joku tällainen ryhmä kuin murrosikäiset. Eli näitä on niin kuin monia niin kuin ikämääritelmiä. Ja sitten myös se, että meillä on nuorisolaki, joka määrittelee, niin kuin tähän mennessä on määritellyt, että nuoret ovat 0-29-vuotiaita, kun taas sitten muissa maissa nuoruus alkaa ehkä 7. ikävuodesta ja siitä eteenpäin. Ja nythän tätä nuorisolakia ollaan myös uudistamassa täällä Suomessa. Ja myös se, että nuoret määrittelevät nuoruuden toisin kuin aikuiset, mikä nyt on aika loogista. No sitten nuoruuteen liittyy aina kaikki kokeilut ja
riskinotot ja sellaiset. Ja se on totta, että kokeilulla on riskinsä. Nuori voi jäädä koukkuun hänelle tarjottuun huumeeseen. Sitten kun kaikki muutkin kaverit juovat, niin miksei sitten myös itse joisi. Sitten rahapelaaminen on ollut tähän mennessä niin hauskaa, että lopulta joidenkin kohdalla se on, pelaaminen on vienyt omat ja muidenkin rahat. Eli kaikenlaisilla kokeiluilla on aina tämä negatiivinen kääntöpuoli. Sitten jos puhutaan siitä, Anu Katainen varmasti kertoo enemmän tästä kohta, mutta nuoret eivät ole sokeita markkinoinnille, että vaikka sanottaisiin, että nuorisoon ei saa kohdistaa minkäänlaista mainontaa, niin kuvitellaan vaikka jääkiekkoottelua, mitä sielläkin on, voi lukea, minkälaisia mainoksia siellä on, tai sitten ylipäätään mikä tahansa lähikaupan kassa. Niin onhan siellä tyrkyllä koko ajan jotain, joka muistuttaa jostain rahapelistä tai mistä tahansa muusta. Ja kukaan siis, nuoret eivät siis ole sokeita, mutta se ei tarkoita, että he olisivat ikänsä puolesta kiinnostuneita kokeiluista. Ja jotenkin joskus tuntuu, että vaatteissakin on ties mitä kannabis viittaavia juttuja, että se on koko ajan, ja sitten internetin kautta toki koko ajan tulee kaiken maailmasta roskapostia ja mainontaa. Että ei ehkä ole niin helppo olla nuori kuin joskus silloin, kun minä olin. No sitten ESPAD, tämä eurooppalainen koululaiskyselytutkimus vuoden 2011. Tulokset osoittivat taas kerran, että suomalaisten 15-16-vuotiaiden parissa on päihteiden käytön ja rahapelaamisen päällekkäisyyttä. Ja yhdeksäs, niin kun katsottiin, ensimmäinen tutkimus tehtiin vuonna 1995, ja siitä lähtien on kysytty näistä raha-automaattipelien pelaamisesta. Niin se oli lisääntynyt niin kuin viikoittain. Jos katsotaan niin kuin tätä useutta, niin poikien viikoittainen raha-automaattipelaaminen oli lisääntynyt selkeämmin kuin tyttöjen. Ja sitten taas, jos ajatellaan alkoholin käyttöä, raittius oli lisääntynyt harvemmin kuin viikoittain raha-automaattipelejä pelaavien nuorten keskuudessa ja erityisesti poikien. Ja sitten myös nämä kannabiskokeilut, niin olivat lisääntyneet viikoittain rahapeliautomaattipelejä pelaavien nuorten, eli tyttöjen ja poikien keskuudessa. Ja tässä vielä on tästä kuukausittain humalaa juovien tyttöjen ja poikien osuuksista, niin kuin sekä raha-automaattipelaajien ja pelaamattomien mukaisesti. Ja tässä vielä kannabista elinaikanaan kokeileiden tyttöjen ja poikien osuuksia. No sitten, jos siirrytään tuoreempiin tuloksiin, kouluterveyskyselyyn, niin tässä on, jopa kvalitutkija voi tätä lukea, niin tässähän on selkeä lasku, jos katsoo niin kun varsinkin suuntaa katseen taas poikiin ja nuoriin miehiin. Ja tässä kouluterveyskyselyssä toki kysytään niin kun rahapelien pelaamisesta, että siinä ei eritellä siitä, että mikä se on se rahapeli, mutta on selkeää, joo, että aika loppuu, että nämä ikärajojen yhtenäistämien rahapelien osalta on toiminut kuitenkin niin, että se on vähentänyt niin kuin näiden peruskoulun poikien ja ammattioppilaitosten nuorten miesten niin kuin pelaamista.
No sitten ihan vaan kysymyksiä kuitenkin, mutta nämä herättää kysymyksiä, että jos pidetään nuoria riskiryhmänä päihteiden käytön ja rahapelaamisen suhteen, kuinka valvontaa tulisi siis toteuttaa sitten? Että alkoholin käytön kohdalla on ollut 2000-luvun alussa on ollut esimerkiksi joissain kunnissa tällaisia turvallisuussuunnitelmia, jotka myös sisälsivät kotiintuloaikoja. Sitten pitäisikö vanhempia, jotka on aina yhtä puupäitä, valistaa enemmän sekä päihteistä että rahapelaamisesta? Pitäisikö sitten taas henkilökunnan vastuuta lisätä lähikaupoissa? Pitäisikö poistaa ilmapallot ja serpentiinit? Että tässä on monia kysymyksiä, mutta nuortenkin kohdalla nämä ovat hyvin tärkeitä, koska nuoret ovat tulevia aikuisia. No sitten vielä näistä lainsäädännöistä, mikä oli mielenkiintoista, että nyt kun ollaan menossa kohti integraatiota, niin jos katsoo näitä ihan ensimmäisiä pykäliä, ei huvin vuoksi, vaan katsoo sitä, että miten ne alkaa niin kuin eriytymään, miten niin kuin suhtaudutaan lainsäädännössä ja kuinka sitten, kuten Jani esitti aiemmin, politiikat niin kuin tämän lainsäädännön perusteella tuotetaan, niin näissä on kuitenkin eroja tässäkin ja mun mielestä tässä on niin kuin sitä erillisyyttä havaittavissa. Eli tässä on, niin kuin, on että ehkäistään ja rajoitetaan ja ohjataan. Mä en nyt enempää tässä, ja kuitenkin tupakkalain kohdalla on myös ollut, mä laitoin nämä, vaikka on uudistuksia tapahtumassa, niin mä nyt laitoin nämä Finlexin. Ja sitten samalla näissä on niin kuin eri tapoja kuitenkin niin kuin puuttua asiaan. Ja sitten jos miettii terveyttä ja hyvinvointia niin kuin erilaisissa kansallisissa ohjelmissa ja ehkäisevässä päihdetyössä, niin voi kysyä myös, että onko kaikki samalla kartalla. Esimerkiksi Terveys 2015 kansanterveysohjelmassa puututaan tupakointiin, alkoholin ja huumeiden käyttöön. Rahapelejä ei näy missään. Sitten on tämä lapsi- ja nuorisopolitiikan kehittämisohjelma. Tupakointi ja päihteiden käyttö on siellä, mutta ei taaskaan rahapelaamista. Ja kuitenkin nyt kun on tämä laki ehkäisevän päihdetyön järjestämisestä, näiden kaikkien pitäisi olla samalla viivalla, koska puhutaan haittojen ehkäisystä. Ja yhteenveto, eli päällekkäisyyttä siis on, sitä on tutkittu. Rahapelaaminen jatkuu jossain määrin, Anne Salonen kertoo siitä kohta. Ja kuitenkin tämäkin vielä sitä korostan, että rahapelaamista ei välttämättä ole huomioitu valtakunnallisissa ohjelmissa, vaikka esimerkiksi hallitusohjelmissa näin olisi tehty. Ja sitten se, että tarvitaanko valistusta, jos vielä näkyy tällaista, vaikka vuonna 2016 juomatapatutkimuksessa, että pelataan päihtyneenä. Myös mielenterveyshäiriöt tulisi huomioida, aina kun tutkitaan näitä päällekkäisyyksiä. Ja riippuvuudesta toiseen on myös erikoinen ilmiö, joka tarvitsee lisää tutkimusta. Ja kaikki eivät siis kuitenkaan ole moniongelmaisia, eli erillisyyttä kannattaa myös niin kuin pitää yllä, jotta saadaan niin kuin oikeaa tutkimusnäyttöä siitä, minkälaisia riippuvuuksia näistäkin voi muodostua. Kiitos. Kiitos Johanna. Jälleen sinulle myöskin aikataulussa pysymistä. Meillä aloitettiin siis, Heikki, sulle tiedoksi vaikka 10 minuuttia myöhässä, jotta ehdit podiumille, kerroin, mitä on tapahtunut yleisöllekin. Yksi kysymys tai kommentti. Siellä on jo tuttu herra käsi pystyssä. No, ei ole muita, niin ole hyvä.
Martti Vastamäkiin Raittelystävistä. Näissä kyselytutkimuksissa alkoholin käytön useus ja määrä saatetaan joskus merkata pienemmäksi kuin se on. Mikä on rahapelitutkijoiden näkemys näistä kyselytutkimuksissa luotettavuudesta tässä suhteessa? Menikö kysymys taas vähän niin kuin Anne Saloselle niin kuin edellinenkin, mutta Johanna vastaa omasta puolestasi. No jos mä aloitan ja Anne jatkaa. Siis ainahan voi laittaa sinne päin kyselytutkimukseen, mutta se ei kuitenkaan tarkoita, että nämä kyselytutkimukset eivät olisi valideja. Ja varmaan Anne Salonen voi jatkaa siitä validiteetistä hetkosen. Sitten omassa puheenvuorossa, sovitaanko näin, ei tule lisää viipeitä. Kiitos Johanna.